Kaikki alkoi pienestä autotallista, jossa myytiin momenttiavaimia. Valikoimaamme kuuluu nyt yli 10 000 tuotetta, joita käytetään pääasiassa autoalalla, kaupassa ja teollisuudessa. Olemme nyt jättäneet autotallimme, luodaksemme lisää säilytystilaa. Huippuluokan teknisen tuen ansiosta olemme hyvin valmistautuneita tuleviin vuosiin. Olipa kyseessä sitten tyhjiöpurkausjärjestelmämme, IT-tuettu tavaroiden rekisteröinti tai keräilyprosessimme robottituetussa AutoStoressa. Suojelemme työntekijöidemme terveyttä. Ihminen ja kone toimivat täällä sopusoinnussa. Ja tietoinen suhtautuminen ympäristöömme on meille tärkeää. Meille on tärkeää hyvä suhde, olipa se sitten asiakkaidemme, toimittajiemme tai työntekijöidemme kanssa. Fair play on mottomme. VGS-tekniikka. Laatu ja palvelu. Yli 50 vuoden ajan.